Hello! Nyt mä tulen kertomaan tai siis puhumaan parista asiasta vaan nopea, koska... Mut siis niin, tuli joku kommentti tuohon yhteen mun viimeisen videoon, että joka päivähän syöt energiajuomia, niin en kyllä juo. Ja... Jos mä joisin, niin mistä sä voit tietää? Toi on vähän pelottavaa, mutta en todellakaan juo. Mä en ikin vois ostaa 7 Red Bullia viikossa. Siis se on tyli melkein 100 € kuussa, niin joo, en juo. Voi mennä viikko, että mä juo energiajuomaa ollenkaan. Seuraavalla viikolla saatan juoda ehkä 2 energiajuomaa. Niin en kyllä juo joka päivä energiajuomia. Mä en tiedä, mistä tuo väite tuli. Et jos kaikissa mun videoissa vaikka näkyy energiajuomaa, se ei tarkoita, että mä juon joka päivä energiajuomaa. Että siis toivottavasti ihmiset oppis medialukutaitoa, että mä en niinku, kaikki mitä mä kuvaan ei oo niinku, siis mun elämä ei oo pelkästään mun kuvaan nettiin. Ette nää puoliikaan mun elämästä. Joten. Joo. Mut osaat sä niinku vastata mulle, että monta rullaa vessapaperia mulla menee 2 viikossa? No hyvä on toi kommentti. Mut jo en todellakaan juo joka päivä energiajuomia ja kahvin lopetin eilen kokonaan. Ja tänään ois pitänyt ostaa kahvia. En ostanut, koska nyt kahvi loppuu, koska en halua enää juoda kahvia, koska ei tee mieli ja siis inflaatio iskenyt sinnekin, niin en maksa 10 € kahvipaketissa. Ja neuvolassa on sanottu, että se on ok juoda niin kuin välillä, kunhan ei juo liikaa. Niin. En tee mitään väärää siinä. Niin paljon toteutunut, miksi mun ei oo kasvanut, että onks toi vanha video tai jotain, että miksi mulla on niin pieni maha. Siis yleensä vatsa kasvaa näkyvästi näillä viikoilla vasta, joillain ei näy oikeasti ollenkaan. Siis se on todella henkilökohtaisesti. Jokaiselle tulee sen kokoinen vatsa tulee. Sitten tietysti tiedä, että raskaana ihmisen tähän, jos mä saan liitettyä, niin siitä näkee, että se on kyllä kasvanut. Mutta ensiksi mä vaan todistelisin, vaan mä haluan muutenkin näyttää, että on kasvanut tosi paljon ja kaikki on hyvin siellä ja iloinen ja tyytyväinen ja on saanut niin paljon apua ja tukea ja kaikkea. Täällä on yksi ihana hoitohenkilökunta ja joo. Ja multa otetaan myös kaikki niin kun sellaiset testit, että kun ihmiset siitäkin mulle sanoo, että käytät kaikkea raskaana, niin en kyllä käytä, että 2 kertaa kuussa mulla on verikokeet ja pissanäytteet tommoset, niin se ei paljon huijata, niin enkä edes haluaisi, niin en käytä mitään päihteitä ja niin ton toivoisin, että niin kun toi loppuisi